Hei kaikille! Tänään opetan sinulle kuinka tehdä krokotiilin ilman tukea. Aluksi sinun täytyy osata tehdä 30–40 punnerusta hyvällä tekniikalla. Seuraavaksi sinun täytyy mennä lankuasennon, siirtyä painolla eteenpäin ja oppia punnertamaan tässä asennossa noin 15 kertaa. Tämän jälkeen niin sanottu voimaperustaisi tätä liikettä varten on valmis. Näytän sinulle muutamia valmistavia harjoituksia, jotka etenevät helposta vaikeaan. Ensimmäinen harjoitus on lankku kyynärpäillä, jossa liikutaan eteenpäin ja nostetaan vuorotellen yksi jalka ilman. Tämän harjoituksen avulla kehosi alkaa tottua erityisen kuormituksen. Toinen harjoitus on krokotiili ilman tukea jalat seinä vasten. Tässä liike muistuttaa hyvin läheisesti itse elementin suorittamista. Vaikeustasoa voit saada muutamalla kyynärpään kulmaa. Seuraava vaihde on krokotiilin suorittaminen ilman tukea, mutta jalat levitettynä. Painopisteen siirtyessä lähemmäksi päätä liikkeen suorittaminen helpottuu. Jo tässä vaiheessa pystyt tekemään kauniin liikkeen. Lopullinen vaihe on suorittaa krokotiili ilman tukea jalat yhdessä. Suosittelen kokeilemaan tätä liikettä, voit edetä peruskrokotiilista. Vähitellen levittäen kyynärpäitä sivuille ja keskittyen pitämään itsesi ylhäällä pelkästään voimalla. Suosittelen siirtymään seuraavan vaiheeseen, kun pystyt suorittamaan nykyinen tason liikkeen 15 sekuntin ajan hyvällä tekniikalla. Kiitos katsomisesta. Kirjoittakaa mitä mieltä olitte videosta, mikä oli hyvä, mikä huonoa. Hyvää treeniä. Moikka!